niin, terveiset täältä Italian Crosettosta, jonne mä saavuin tänään torstaina, ja mulla on täällä nyt tulevana viikonloppuna kauden 3. kisat. Totta kai fiilikset on hyvät, sää on mainio, lämmin ilta. Tätä videoblogia mä kuvaan mun hotellin parvekkeelta. Hotelli on erittäin hyvä, ruoka on erittäin loistavaa, hyvää italialaista ruokaa. Yllättäen pasta oli tossa päivällisenä. Ja puitteet on kunnossa. Vapaaehtoisten määrä tää kisossa oli äärimmäisen iso. Se oli aika yllättävä asia. Toisaalta se kertoo siitä, että nämä kisat otetaan erittäin vakavasti täällä ja toistaiseksi ainakin homma on toiminut erittäin hyvin, joten urheilijalla on erittäin hyvä tilanne, kun se voi keskittyä vain ja täysin ainoastaan pääasiaan, eli siihen kilpailemiseen. Mun kausi alkoi tässä viikko sitten tuolla Sveitsissä. Siellä oli 2 eri kisat. Olen aika tyytyväinen mun kauden avaukseen. Vaikka satasella tulikin turpaa toisessa kisassa, niin silti mä ekassa kisassa pystyin kuitenkin lyömään tai tekemään maailmantilaston ykkösajan 13.86. Valmentaja sanoi, että satanen oli jopa niin kuin odotettua kovempi. Itse on aika lailla samalla linjoilla, joten satanen oli ihan hyvä aloitus, jopa parempi mitä vuosi sitten. Kakkosella syntyi uusi suomennätys 24.60. Se oli aika lailla odotettu. Sillä mä oon ollut aika hyvässä kunnossa tässä koko kevään ja kakkosen harjoitustulokset on selkeästi noussut. Joten siinä mielessä uusi suomennätys ei hirveästi yllättänyt. Vaikkakin siitä edelleen jäi vähän hampaankoloon. Toinen 100 metriä olisi voinut tulla pikkasen kovempaa. Mutta ehkä täällä Italiassa on sitten mahdollisuus korjata sitä kakkostakin vähän lisää. 400 metrillä, mikä on mulle vähän pidempi matka, sitä on nyt poikkeuksellisesti harjoiteltu koko talvi. Ja nyt tänä kesänä on niin tarkoitus katsoa myös sen 4 osalta, että mihin ne rahkeet riittää. Ekas kisassa mies oli pikkasen kohmeessa vielä, aika oli 48,3 paikkeilla. Toisessa kisassa pystyin parantamaan selvästi ja aika oli 47,83, mikä jää vain parikymmenestä mun voimassa olevasta Suomen ennätyksestä, minkä mä kelasin tuolla Lontoon paralympialaisen 400 metrin finaalissa. Et siinä mielessä se oli kyllä suorastaan erinomainen suoritus jo kauden kauden toisessa kisassa. Täällä Crosettossa mulla on nyt lauantaina alkaa kisat, eli mulla on 100 metrin ja 400 metrin kisat lauantaina ja sunnuntaina kilpaillaan vielä 200 metrin kisoissa. Kunto on erittäin hyvä, valmistautumiset on mennyt aika mukavasti. Kelastuoli oli ehjä kun mä saavuin tänne, se on aina positiivinen seikka. Täältä mun rumpa jatkuu aika nopeasti. Mä lennän maanantaina takaisin Helsinkiin ja sitten tiistaina on sitten heti vuodessa seuraava lento Pariisiin. Mulla on siellä keskiviikkona kisat. Me joudun tekemään tämmöisen ratkaisun, että mä lennän Helsingin kautta, koska mulla oli Italian lentoliput jo varattu, niin sen takia mä en voinut enää muokata mun lentoja. Eli nyt mä oon sitten vuorokauden Helsingissä ja sitten seuraavana päivänä tosiaan lennän Pariisiin kilpailemaan. Pariisin jälkeen on sitten viikon verran jälleen kerran kotona Suomen Porissa ja sieltä sitten matka jatkuu Tunisian kautta Saksaan, eli tässä on aika tiivis kesäkuu. Mä päätän nyt tämän mun videoblogin. Tää oli mun ensimmäinen videoblogi. Ehkä tulevaisuudessa jälki on myös videoblogien suhteen vähän laadukkaampaa kuin tänään. Joten jäädään odottelemaan hyviä tuloksia Crosettosta sekä laadukkaampia videotervehdyksiä.